tottelut huomisiltana. Neuvostoliiton valmentaja Viktor Tihonov on tuonut tähän otteluun parhaan miehistönsä, joka sillä täällä maailmanmestaruuskilpailuissa on. Sitä vastoin Ruotsi on tehnyt pieniä muutoksia joukkueeseensa. Ruotsin maalissa pelaa Peter Roslin, ja tätä ihmetteli lehdistä tuolla kovasti. Toinen muutos, mikä on, niin on Börje Salming. Ei pelaa tänään. Hän Sandlin ilmoitti, että hän antaa kaikille puolustajille yhden vapapäivän. Ja on myös ollut semmoista tietoa, että hänellä olisi hieman vastatautia ollut. Tuomas Sandström on lievästi loukkaantunut kyynärpäänsä, mutta hän pelaa. Ja Ruotsi aloittaa kentällisellä, jossa puolustajana ovat Fredrik Olausson, Tommy Samuelsson ja hyökkäjinä sitten tuo Thomas Rundqvistin kenttä, Jonas Bergqvist ja Håkan Södergren. Peter Roslinhan on 26-vuotias Leksandin maalivahtia ja hänhän on aika usein silloin, kun hän on MM-tasolla pelannut juuri Neuvostoliittoa vastaan. Ensimmäisen kerran joutui tuleen 86 Moskovan MM-kisoissa ja pelasi silloin varsin hyvän ottelun. Muistaakseni Neuvostoliitto voitti tuolloin Ruotsin 3-2. Ja sitten Calgaryssä olympiakisoissa Roslin vaihdettiin jäälle silloin, kun Pekka Lindmark oli loukkaantunut. Ja näin on ensimmäinen erä käynnistynyt. Sitä on pelattu 22 sekuntia ja aloitus on tuolta puolueettomalta alueelta Neuvostoliiton puoleisesta päästä. Tommy Sandlin on ainakin tähän astiseen menestykseen varmasti tyytyväinen. Ruotsi on varmistanut ainakin toisen sijansa tässä mitalisarjassa ja tässä runkosarjassa, ja pääasiahan on tietysti tuo paikka tuolla mitalisarjan peleissä. Sirjaev hakee sieltä omasta päädystä. Ruotsalaiset käyttävät tämän tilanteen vaihtamiseen hyväksi. Sitten nousee Fetisov, joukkueensa kapteeni, jätti siinä Krutoville. Ja Krutov syöttää. Siellä olivat sekä Larionov että Makarov tuolla Roslinin maalilla. Mutta kiekko liukui sieltä jalkojen lomitse. Ja yleisöä Luben halli on jälleen täysi, ja ensimmäiset suosionosoitukset ottaa siis Leksands IF:n maalivahti Peter Roslin, joka tässä nyt sitten suorittaa ensi esiintymisensä näiden maailmanmestaruuskilpailujen jäillä. Ja Neuvostoliitolta nyt sitten Biikkovin ketju jäällä. Vyacheslav Biikkov, Andrei Homutov ja Valeri Kamenski. Ja tämä viisikko, jonka takana pakkiparina pelaa Aleksei Kasatonov ja Vladimir Konstantinov, on kerännyt peräti 22 tehopistettä, kun kuulu ykköskenttä on kerännyt ainoastaan 11 tehopistettä. Eli painopiste sielläkin. Eli Neuvostoliiton maajoukkueessa on sitten siirtymässä uusille miehille. Kasatonov. Ja siinä Biikkov tulee. Lyhyt mies muuten, 172 senttinen, mutta täyttä dynamiittia. Väkivaltaisuudesta. Ajassa 1.44. Katsotaan sitten, ottaako Neuvostoliitto erikoiskentällisen. Ei, kyllä hän antaa tämän Biikkovin kentän jatkaa siellä. Ruotsilta tulevat Thomas Sandström ja Anders Masken Karlsson hyökkääjistä. Ja sitten siellä näyttää olevan Mats Kihlström ja Thomas Eriksson puolustajista pelaamassa tätä alivoimatilannetta. Homutov. Biikkov.
Komutov leikkasi sinne maaliaukolle, eikä se kaukaa mennyt hänen mailalla vastaan tuo pystysyöttö. Tuomas Sandström siinä karvasi tuolta kaukaa ylhäältä, kun Kamenski syöttää Homutoville. Näin Neuvostoliitto saa jälleen ylivoimakuvionsa kuntoon, jossa Homutov on tuo pelijärjestelijä. Kamenskin laukaus vähän ohi. Ja sitten hän yritti tavoitella Bykovia uudelleen. Eriksson, joka pelaa neljäntiä maailmanmestaruuskilpailujaan, pystyi tuosta purkamaan. Neuvostoliitto jatkaa edelleen samalla kentällisellä. Ruotsi sitä vastoin vaihtoon. Olausson. Ja rangaistusta on kulunut jo minuutti 10 sekuntia ja Ruotsi on pelannut tämän alivoimatilanteen mainiosti. Kyllä, todella hyvin ja Ruotsilla on tänään erikoistilanteisiin paremmat mahdollisuudet onnistua, koska siellä on Ellebring esimerkiksi puolustajana, joka on avainpelaaja heidän ylivoimapelissään. Olausson, Tommy Samuelsson. Ja yleisö antaa jälleen suosion odotuksensa. Perkinsaa ensimmäisenä jopa kiekon siinä ja pystyi syöttämäänkin vielä Tuomas Rönnqvistille. Siinähän oli tulla jopa alivoiman maali. Enää 15 sekuntia on tuota Neuvostoliiton ylivoimapeliä jäljellä ja Ruotsi painostaa tällä hetkellä. Ja yleisö on heti ottelun alkuhetkestä saakka mukavasti tunnelmassa mukana. Siellä on jälleen Rob Hearnillä käsi pystyssä. Ja nyt tulee sitten Neuvostoliiton joukkueelle rangaistus kiinni pitämisestä. Ja Sergei Fyodorov, kohan tuon rangaistuksen siellä nyt sitten saa. Katsotaan tuo 19-vuotias nuorten maailmanmestari. Aikaa on nyt käytetty 3.43. Ja Fyodorov 2 minuuttia. 2 sekuntia on Tuomas Steenin rangaistusta jäljellä ja sen jälkeen Ruotsi pääsee ylivoimapeliin. Ruotsi on Steenin kenttäpelaaja, Ellebrink ja Peter Andersson viivalla, eli se on se millä he on tulossa saaneet. Nyt voitto aloituksessa ja maali ja sen jälkeen sitten ylivoimapeli ja maali. Katsotaan. Bo Berglund on siinä aloittamassa. Ja näin on Ruotsin joukkue sitten täysilukuinen. Siinä Tuomas Steenille sattui pieni hasti, jonka hän kuitenkin nopeasti paikkasi. Anders Eldebrink, hänen pelinumeronsa siis 2 ja juuri nyt oli hänellä kiekko. Silloin kun hän pelaa parasta peliään, niin löytyyköhän maailmasta toista yhtä hyvää puolustajaa tällä hetkellä? No ainakin laukaustaidoltaan hän kuuluu ihan huippukastiin. Luistelu kyllä siellä Paul Coffey ja Ray Bourque ja nää, niin luistelussa on selvästi edellä vielä. Minuutti 37 sekuntia Fyodorovin rangaistusta on vielä kärsimättä. Petizov. Siellä ovat Myyle ja Czerny karvaamassa tuolla alhaalla. Sen verran siinä Steen joutui vetämään poikittaisliikettä tuossa siniviivalla, että paitsio siitä syntyy. Neuvostoliitolta Krutov ja Makarov, Kazatonov ja nuori Konstantinov. Vladimir Konstantinov ovat siellä pakkiparina. Konstantinovhan pelaa nyt jo toisia MM-kisojaan. Hän oli mukana jo 86. Kielström. Anders Masken Karlsson, jonka me suomalaiset hyvin muistamme 86 kisoista. Tuo kiekon ylös ja vei ovelasti siinä
Krutoffin jalkojen välissä, mutta kyllä Krutoffkin osasi temppunsa. Ei tullut jäähyä taas, kun on vajaa joukkue, niin saa vähän anteeksi. Ja siinä oli sokkosyöttö, jonka Krutoff hyvin peliä lukemalla oli jo valmiina ottamaan. Krutoff riisti kiekon Tuomas Erikssonilta. Neuvostoliitto ei yrittänytkään pitää sitä omalla hyökkäysalueellaan, vaan pelaa nyt aikaa. Rangaistusta Fjodorovilla vielä 15 sekuntia kärsimättä. Ja vaarallisesti tuli Oslin ulos maalista, kun ei tuon parempaan putsaukseen pystynyt. Ja näin Neuvostoliiton joukkuekin on täysilukuinen ja siellä joutuu sitten Mylnikov, Sergei Mylnikov torjumaan. Tuosta ei tule pitkää. Ei tullut yhtään laukasta varmaan jäähyaika. Aalto kiertää tätä pyöräätä Glubenin hallia. Samuelsson. Ja sinne kiiruttaa Jens Öhling. Saa uudelleen sinne maalin taakse. Pääseekö syöttämään? Ei pääse. Jens Öhling mielestäni ei ole yltänyt näissä kisoissa vielä aivan parhaimpaansa. Tämä kenttä ei saa kovin paljon vastuuta Ruotsin pelissä, niin kyllä se sitten näkyy. Strömman oli hyvä suoritus siinä Kanadan pelissä voittomaali, mutta muuten on ollut aika hiljaa. Sitten Fjodorovin kenttäjäällä, jossa hän itse on siis keskusmiehenä, Jassin vasemmassa laidassa. Ja Alexander Magilni, joka on vuoden vanhempi kuin Fjodorov, on oikeassa laidassa. Puolustajina ovat Petisov ja Sirjaev. Sergei Jassin. Rundqvist. Hyvin kiertää Håkan Södergren siinä, mutta ei päässyt aivan perille saakka ajatuksissaan. Näin lähtee nousuun Petisov. Mainiosti tämä Ruotsin kentällinen pystyy nyt rikkomaan nuo Neuvostoliiton hyökkäyskuviot. Katsotaan sitten, pystyvätkö itse luomaan paremman kuvion. Andersson siinä tuo kiekon ylös, mutta antaa suoraan Petisoville. Ensimmäistä erää pelattu nyt 7 minuuttia 45 sekuntia ja numerot ovat edelleen 0-0. Kummallakin joukkueella on ollut yksi 2 minuutin rangaistus. Tuomas Steen. Aika kevyt jäähy. Kyllä, puitomisesta siellä tulee rangaistus Neuvostoliiton joukkueelle ja se tulee todella hyvin, hyvin heppoisin perustein. Dimitri Kvartalnov tuona neljännen ketjun laitahyökkää ja sinne joutuu rangaistujen penkille, kun ensimmäistä erää on pelattu 7.59. Kvartalnovhan on Himikin Voskresenkistä kotoisin ja pelaa siinä seurassa. Samassa seurassa muun muassa kuin Alexander Cherny. Hänen
ketjunsa keskushyökkääjä. Eldebrink tuo kiekon ylös sitten Steen. Nyt siellä on Kent Nilsson maalin takana. Blueberry London kolmantena tässä ylivoimatilanteessa ketjumiehistä hyökkääjistä. Steen. Blueberry Lund maaliaukolla. Ja Kent Nilsson menettää. Kasatonov rauhallisesti vaan pistää kiekon toiseen päätyyn. Rangaistusta on ehtinyt kulua jo 50 sekuntia. Ja Eldebrinkiltä paha sokkosyöttö taaksepäin. Näin nousee Ilja Bjakin. Ei ole vielä lähtenyt Ruotsin ylivoimapeli käyntiin. Me ei saa kunnolla rauhoitettua tätä tilannetta. Ja ei vielä kään laukausta erikoista. Larionov ja Makarov ovat nyt Neuvostoliiton hyökkäjäpelaajista tässä alivoimatilanteessa jäällä. Ja sitten siellä puolustajina ovat Ilja Bjakin ja Aleksei Guzarov. Thomas Sandström. Ja näinkö Ruotsi saa? Ei saa. Syötti Masken Karlssonille. Olisi pitänyt pakin kautta vissiin laittaa tuosta tuo pakkopeli kuntoon. Kyllä. Rauhoittaa enintään muutamalla helpommalla syötöllä. Katsotaan onnistuvatko he nyt paremmin. Sandström siellä on jälleen, mutta on puristuksesta ja menettää heti kiekon. Makarov nousee pystyyn siellä vasemmassa laidassa, mutta Anders Karlsson hakee kiekon. Syöttää sen sitten Makarovulle. Ja rangaistusta jäljellä enää puoli minuuttia. Nämä joukkueet seuraavan kerran kohtaavat kisojen viimeisenä päivänä, niin pikkusen toisenlainen meininki kyllä silloin tuolla jäällä on. Mutta tuleeko nyt avausmaali? Ei tule, sillä Peter Åslin torjuu Jyykkofin laukauksen mainiosti. Ja näin molemmat joukkueet ovat täysin lukuiset. Neuvostoliitto pääsee yrittämään uudelleen. Kyllä, se on harmi, kun nämä pelit on tälleen, ettei oikein 3-4 päivään mitään panosta tavallaan. Lindmarkilta kysyttiin tänään juuri, että miltä tuntuu pelata Euroopan mestaruudesta tänä iltana. Sano, että ei tunnu yhtään miltään, kun tultiin pelaamaan maailman mestaruudesta. Eli ei panosta siihen. Siinä näemme tämän. Piikkoff pääsi hyvin yksin läpi, mutta Peter Åslin, Leksandin maalivahti, oli kuvassa hyvin mukana. Tietysti tässä kun puhuttiin siitä, että minkä vuoksi tuo Peter Åslin on tuolla maalissa, katsotaan nyt, niin onhan siinä sekin seikka, että hän on, vaikka onkin 26-vuotias, niin hän on Ruotsin maalivahdeista nuorin. Ja Rolf Riddervall on ilmoittanut, että hän ei ehkä enää pelaa kuin yhden vuoden. Ja Dinmarikin Pekasta hän ei koskaan tiedä. Eli ruotsalaiset tarvitsevat maalivahdin maajoukkueeseensa. Ja tämä on nyt sitten sitä kasvamista siihen ykkösmaalivahdin tehtävään. Kun sieltä tulevat neljäskenttäläiset ja Strömball ampuu terävästi. Ja sieltä on jälleen tulossa Neuvostoliiton joukkueelle rangaistus. Ruotsi otti nopeasti siinä jo maalivahtinsa pois. Näin Ruotsi saa jälleen ylivoimatilanteen ajassa 11.04. Se tulee Rundqvistin kenttä pelaamaan. Nyt pitäisi jotain tulosta saada, muuten ne sekoittaa oman pelin. Fjodorov menee kärsimään tuota rangaistusta. Toinen jäähy ja juniorille 11 minuutia. Niin. Tämä oli joukkueen rangaistus. Minä olin katsovinani, että siellä oli tuomarilla kuusi sormea pystyssä.
Eli Neuvostoliitolla oli väärä vaihto, heillä oli 6 pelaajaa yhtä aikaa jäällä, kenttäpelaajista, ja Rundqvistilla kiekko. Kusarov pääsee kuitenkin sinne väliin, ei saa kiekkoa pois, siinä on kaksikin ruotsalaista häntä ahdistelemassa, sitten siihen tulee Myyle, Rundqvist. Ja nyt siellä tulee sitten kampituksesta ruotsalaiselle rangaistus. Rob Hurd on ottanut tuollaisen aika avokätisen linjan näitä jäähyjä jaellessaan. Jonas Perkki. Kyllä Neuvostoliitto pelaa hyvän aktiivista neliöä, eli siellä ei kyllä anneta rauhoittaa tilannetta ollenkaan. Kolmannen kerran Jonas Bergqvistkin on maailmanmestaruuskilpailuissa. Hänhän on Leeksandin miehiä. Olympiakisoissa oli mukana Kälkärissä pronssimitalilla siellä Ruotsin joukkueessa. Ja nyt kumpikin pelaa 4 kenttäpelaajalla. Neuvostoliitolla ovat siellä Larionov ja Krutov. Eli vähitellen alkaa Tihonov antaa yhä enemmän ja enemmän peliaikaa tälle ykköskentälliseen. Uskonpa, että he ovat aivan uusia miehiä sitten, kun mitaleista pelataan. Kyllä. Syrjaev ja Fetisov ovat siellä puolustajina. On ensimmäistä erää pelattu ja numerot ovat edelleen 0-0. Ja erähän on mennyt varsin nopeasti. Ja nyt hyvä avaus Peter Anderssonille. Hän on kuitenkin puolustaja, joten siinä oli pientä arkailua hänen menossaan. Joo, ei mennä määrätietysti loppuun saanut. Ja sitten sieltä nousee Larionov. Maalin eteen katsotaan nyt sitten, tekeekö Krutov jotain. Jättää taakseen Larionoville. Kasatonov. Ja näin on Neuvostoliitto nyt täysi lukuinen. Se saa pelata ylivoimallaan vielä 20 sekuntia. Parha syöttöön teki Tyrehti Seyri. Dykov tulee sieltä nyt vauhdilla, mutta ei riittävällä vauhdilla, sillä Homutov ennätti paitsioon. Sillä jääkiekossa pitää lataus olla 100%, mutta tässä on nyt jo hukattu molemmin puolin 4-5 ylivoimatilannetta, joka ei ole kyllä normaalia näille kummallekaan joukkueelle. Lähdetään vähän löysästi liikkeelle, niin tulos on sen laatuna, mitä se nyt tässä on ollut. Ja nyt molemmat joukkueet ovat sitten jälleen täysilukuiset. Hyvin Peter Osliin tuon laukauksen torjui, mutta ei ollut omaa miestä siellä lähdössä hyökkäykseen. Avaus on olisi muuten ollut mainio. Se oli just vaihtamassa. Jonas Perkis vaihti sieltä laidalta. Tuli jäähyltä ja oli vaihtoaitiossa, eikä Öling vielä ehtinyt. Samuelson pääsi katkoon, pääsi vielä toistamiseen. Ai, se oli aika vaarallinen sokkosyöttö jälleen, mutta onneksi Uulausson oli paikallaan. Offside. Viisi minuuttia 57 sekuntia on erää pelaamatta. Yleisö yrittää antaa sitä kipinää joukkueelle, joka niiltä tällä hetkellä puuttuu.
taakse päin pelataan omaa maaliin päin, jolloin tuosta ei ole hyötyä, vaikka kiekkoa pystytään hallussa pitämään. Sieltä löytää nyt Berglundin Rönnqvist. Ja nyt on paikka, mutta ei aivan mene maaliin tuo kiekko. Joka tapauksessa siinä oli Håkan Södergrenillä nyt ensimmäisen kerran tilaisuus tässä ottelussa tehdä maali. Kuzarro. Partalnov, ja hän yrittää hakea Černihiä tuolta maalin edusta, Sirjaajev. Ja tuosta kiekon saa sitten. Černih syöttää sinne Myyleville. Ja Bubarilund pääsee katkoon. Vähän tämä Neuvostoliiton viisikko pani nyt uutta vauhtia tuohon peliin. Partalnov yrittää syöttää keskelle siihen Černihille. Petisov kiertää Ken Nilssonin. Ja hyvin syöttää sieltä sitten Makaroville, joka yritti viedä harhauttelemalla kiekon maaliin saakka. Hyvä avaus! Kent Nilsson löytää sieltä Tuomas Steenin, mutta lähti aavistuksen verran väärältä puolelta, vai lähtikö? No, en tiedä. Katsotaan. Jos tulee hidas. Siellä oli Neuvostoliiton pakit just vaihtamassa, että siinä... Katsotaanpas nyt. No lähti. Lähti. Pakit tulee täältä vaihdosta just, että siinä on ollut sauma kyllä hyvää maalintekoa. Sandströmiltä mainiosti hän löytää myöskin Ulf Dahlénin, mutta tällä oli sitten liian tiukka paikka edessään, kun siinä oli Konstantinov. Dahlén uudelleen kiertää Kasatonovin. Hänet taklataan siinä nurin aivan sääntöjen mukaisesti. Sandström. Sandström aloitti kisat loistavasti, mutta on pikkusen hiipunut, taitaa vetää henkeä kanssa mitalipelejä ajatellen. Hänellä pitäisi olla joku kynärpää vamma, mutta pelaa kuitenkin. Nyt neuvostoliittolaiset tulevat 3-3 vastaan kiekko Larionovilla. Hyvinhän se vielä yli. Krutov nurin, Larionov edelleen. Ja sitten saavat ruotsalaiset kiekon. Öling. Mutta ei saa kiekkoa yli sinivivä, vaan Makarov pelastaa. Sitten puolustaja, Neuvostoliiton oma puolustaja, lyö kiekon omalle alueelle. Ilja Pjaakkin, hänellä vastataan Jens Öling. Öling taistelee kiekon itselleen. Ja nyt kun tulee Ruotsille sitten avausmaali, siitä ei päässyt kuitenkaan Peter Kessler Eriksson ampumaan. Ja jälleen rangaistus huitomisesta. Kyllä näitä rangaistuksia tästä nyt tulee sitten ropisemalla. Kyllä siinä oli huitomista, mutta se on vaan linja nyt, paljon tarkempi kuin muissa otteluissa. Kolmannen kerran Peter Kessler Eriksson on siellä nyt sitten rangaistujen penkillä näissä maailmanmestaruuskilpailuissa. Tuossa te näette sen tilanteen. Ja näin Neuvostoliitto saa pelata tämän ensimmäisen erän lopun lähes kokonaan. Yhden miehen ylivoimalla. Puntit on nyt sikäli tasan, että kummaltakin joukkueelta on kolme miestä ollut tuolla rangaistujen penkillä. Tai sanotaanko, että kolme rangaistusta kummallekin joukkueelle. Fjodorovhan on kärsinyt 2 2 minuutin rangaistusta.
Ja näin lähtee heti punainen mylly pyörimään. Ja sieltä sitten ampuu terävästi Kamenski, mutta Oslin torjuu ja sitten siirtää maalinsa tahallaan. Jäikö siltä, että jäi maila kiinni johonkin verkkoon? Katsotaan nyt. Se oli kyllä... No tässä näette sen tilanteen. Hyvä torjunta, ja Kamenski, joka ampuu tuon kovan laukauksen. Ja jatkotilannetta meille ei sitten näytetä. Piikko taisteli aloituksen voitokkaasti ja saa kiekon siihen maaliaukolle. Syöttää siinä sitten vielä Kamenskille, mutta tämä ampui ulkorautaan. Jaakkin. Oslin pelaa hyvin. Hänellä on näyttämisen halua. Sillä tämähän on hänelle juuri tällainen tilanne, siis todella näyttämisen paikka. Jos hän pelaa erinomaisesti Neuvostoliittoa vastaan, niin tiedä, vaikka saisi pelata sitten mitalipeleissäkin. Ennen finaali, se on aika matkalla. Ja nyt tulee sitten neuvostoliittolaiset taas vähän väkisin. Homutov toi kiekon ylös, pitää sitä taitavasti hallussaan ja näin on ylivoimakuvio kunnossa. Syrjäajev ampui vähän hätäisesti, siellä oli kyllä Piikov ohjaamassa. Ja 55 sekuntia on erää jäljellä, kun Kihlström saa kiekon pois. Saa kuitenkin Kamenskin kimppuunsa. Ja ruotsalaiset nyt pystyy purkamaan. Rundqvist yksin läpi, siellä on vastassa ainoastaan Syrjäajev. Ja Rundqvist katsoo parhaimmaksi palata takaisin. Pelata aikaa. 23 sekuntia rangaistusta jäljellä. Rundqvist uudelleen. Menettää. Kymmenen sekuntia rangaistusta jäljellä. Ja tällä hetkellä parikymmentä sekuntia, vajaat parikymmentä sekuntia ensimmäistä erää jäljellä. Ja nyt on molemmat joukkueet täysilukuisia. Tästäkö tuo maali tulee? Siellä vielä Jašin taistelee. Oslin pääsi mailoineen sinne väliin. Fetisov. Ja Oslin torjuu tämänkin. Ja näin soi sitten myöskin summeri. Ensimmäinen erä päättyy. Siinä merkittiin ainoastaan kummallekin joukkueelle 3-2 minuutin rangaistusta. Ja maalit ovat 0-0. Peter Oslin selvisi tuosta loppu erän rumputulituksesta puhtain paperein. Anders Vasken Carlson, New Jersey Devilsin mies, siinä käy valitsemassa itselleen sitten kunnon työvälineen tuonne kaukaloon. Toinen erä on alkamassa ja numerot ovat 0-0. Rob Hearn on siellä jo valmiina. Hän on pitänyt erittäin tiukkaa linjaa tässä ottelussa tuomioissaan. Ja se on näkynyt sitten runsaana jäähypenkkien käyttönä. Tuomas Rundqvistin kentällinen aloittaa Ruotsilta ja Larionovin kentällinen Neuvostoliitolta. Samuelsson avaa Fredrikssonin kautta, joka löytää siinä mainiosti Bergqvistin. Ja nyt tuosta tulee jälleen rangaistus koukkaamisesta. Siitähän voisi antaa jopa, no, mutta hyvällä tahdolla vaikka rangaistuslaukauksen, joo, sillä Bergqvist oli karussa. Kyllä, Tuomas Rundqvist kävi pyytämässä rankkaria, mutta... Larionov siinä joutuu mailaansa käyttämään ja näin ajassa 20-23 jälleen rangaistus ja ruotsalaiset saavat nyt tätä ylivoimapeliä harjoitella, mutta tehoa pitäisi löytyä. Kyllä. Samuelsson ja Fredriksson jatkavat puolustajina, eli ihan tuo sama avauskenttä. Ja sieltä tulee Fredriksson. Elnikoffilla ei ollut tuon laukauksen torjumisessa vaikeuksia. Ja hyvin tulee Berglund siihen maaliaukolle, Södergren siihen maaliaukolle, mutta
ei sitten syöttö enää tavoittanut omaa miestä. Ei ollut yli. Södergren ja Makarov. Ja Neuvostoliitolla on 3-2 vastaan. Kruutto. Paitsio. 45 sekuntia ehti Larionovin rangaistusta kulua. Siinä oli hyvä ylivoimahyökkäys Neuvostoliitolla, mutta kaverit ei ajanut maalille, tyhjät miehet, ja se hukattiin tonne kulmaan. Hyvä hyökkäys. Nyt on sitten Anders Eldebrink yhdessä Peter Anderssonin kanssa pelaamassa tätä ylivoimatilannetta. Tuomas Teenin kentällinen. Yli minuutti on Larionov jo istunut tuolla. Eldebrink. Ja nyt hän on hyökkäyksen etumaisena pelaajana, hakee kuitenkin nopeasti paikkansa siniviivalta. Kaikki kolme ruotsalaishyökkääjää tuolla nurkkauksessa ja Neuvostoliitto tulee jälleen terävästi 3-2 vastaan. Kent Nilsson tulee sinne apuun. Omutov ja Biikov siellä olivat. Eikä Ruotsin ylivoimapeli kulje. Ei. Tältä kentältä he varmasti odottaa tulosta, mutta se on jo kolmatta kertaa siellä ja ei edes yhtään laukausta vielä. 10 sekuntia Larionovin rangaistusta vielä jäljellä. Tästäkö se tulee? Tuomas Teen ottaa taitavasti luistimellaan kiekon mailan mukaan. Syöttö oli sitten kuitenkin huono. Ja nyt on Neuvostoliiton joukkuekin täysi lukuinen. Kiekko kuitenkin ruotsalaisilla. Magilni keskellä pinkoo Fjodorov ja Magilnilta ottaa Tuomas Eriksson kiekon. Sergei Jašin. Fjodorov vähän takatolpan ohi. Sieltä löytyy Aleksander Magilni. Ja hän yritti hakea jälleen sieltä Jašinia maaliaukolta. Fjodorov. Sitten Magilni. Jašin olisi siellä maaliaukolla. Kielström vastaan Jašin. Karlsson vastaan Magilni. Magilni voittaa ja tekeekö itse siitä maalin? Ei tee. Ampuu vähän ohi. Ja sitten siellä on uudestaan yrittämässä Jašin. Ja sitten siellä on jo peli poikki. Ja Peter Oslinkin siinä hiukan hermostuu, kun vihellyksen jälkeen vielä joku yrittää tuikata kiekkoa sinne maaliin. Joo, se Oslin peittänyt sitä kiekkoa. Se oli siinä tolpan juuressa. Totta kai sitä yritettiin pelata uudestaan. Fetisov ei ole oikein tyytyväinen Rob Hearnin tuomioihin. Sinne valuu katkon aikana puolustajat T-pistekaaren alapuolelle, niin aloitus otettiin keskialueen. Vartalnov pysäytetään reunukseen, Myylev ajaa täysillä. Uulaustonin päälle tämä kuitenkin saa kiekon Erikssonille ja näin käynnistyy ruotsalaishyökkäys. Uulauston, sitten siellä on Samuelsson, joka tässä turnauksessa on pelannut sekä laitahyökkäjänä että puolustajana, kumpikin peli häneltä onnistuu. Ja siinä oli sitten mainiosti pelattu tilanne Jens Ölingille ja pieni vippi, mutta vähän ohi maali. Czerny. Ja Czerny tulee siihen tilanteeseen uudelleen, ruotsalaisista kuitenkin Öling nappaa kiekon. Chirjaev pystyy horjuttamaan Ölingin tasapainoa, Kvartalnov tulee.
saa syötetyksi Czernihille. Todennäköisesti tämä mies kentällä on kaikista eniten tosissaan. Ilman muuta Roslinin on näytettävä ja hänellä on todella hyvät tilastot Neuvostoliittoa vastaan sekä MM-kisoissa että Kälkärissä. Siinä ampui. Bergqvist vastaan Konstantinov, Makarov. Ja nyt siellä ovat sitten Kasatonov ja Konstantinov tämän Neuvostoliiton ykköskentällisen puolustajina. Taitavasti iso Kasatonov siinä käsitteli pientä mailaansa. Ja nyt Kasatonov Konstantinov menetti mailansa, mutta se ei haittaa. Ja samanaikaisesti sitten Bergqvist kampittaa siellä Makaroffin ja siitä tulee ruotsalaisrangaistus. Siinä on edellinen lievän kampi, hän päästi läpi ja seuraavassa sitten tuomitsi Ruotsille jäähy, niin yleensä vähän puuaa tälle ratkaisuun. Ja näin puntit ovat taas tasan rangaistustenkin suhteen tässä erässä. Ja tämä on sitten Jonas Bergqvistille jo toinen rangaistus tässä ottelussa. Ja muita rangaistuksia ei hän olekaan tähän mennessä MM-kisoissa kerännyt. Ensi vuonna Calgary Flames. Pääseekö Stanley Cupia puolustavan joukkueen riveihin. Niin, näin tulee Larry Joonov. Neuvostoliitto saa heti tuon ylivoimakuvionsa kuntoon, mutta sitten ruotsalaiset lyövät kiekon katsomoon ja näin pelikatko. Tommy Sandlin on varmasti näiden kahden kisaviikon ajan ollut Ruotsin työllistetyin mies. Kyllä, mutta onnistunut hyvin näissä maalivahtivaihdoissa ainakin tähän taakse. Sekä Rittervalli että nyt tänä iltana Oslinin kanssa, niin yllättävän hyvin onnistunut, jos se vielä näin pelaa koko ottelun. Ja myöskin muutkin joukkueen valinnat, jotka saivat ennen kisojen alkua kritiikkiä osakseen, ovat osoittautuneet luotettaviksi vedoiksi, kuten esimerkiksi vanhan Björje Salmingin valinta. Björje on pelannut hyvät kisat tähän mennessä ja on saanut tämän Ruotsin katsojat hereille, että he kyllä kulttuuria tästä maasta löytyy hieman enemmän kuin meiltä vielä. Ja minuutti on hetken kuluttua kulunut Bergqvistin rangaistusta. Neuvostoliittokaan ei saa omaa ylivoimakuviotaan nyt kuntoon millään. Katsotaan, syntyykö se nyt, kun pappa Fetisov lähti asialle. Kruutto, mutta häneltä sitten sokko syöttö Boobergin Lundille. Fetisov, ja nyt on sitten vauhdissa Kirjaajef. Ja taas harha syöttö. Niin kuin Sandströmiltäkin, ja Makarov pelaa itselleen maalintekopaikkaa, mutta vähän siinä hänen tasapainoaan horjutettiin ja näin Oslin pystyi tuon tilanteen selvittämään. Bykov, Kamenski. Ja Kamenski lyö päin ruotsalaista. Nämä eivät kuitenkaan saa kiekkoa keskialueelle. Molemmat joukkueet ovat nyt täysilukuiset. Kiekko kuitenkin Neuvostoliitolla. Ja sieltä Konstantinovin laukaus sitten menee.
osuiko se sitten ruotsalaismailaan vai saiko joku neuvostoliittolainenkin mailansa siellä vielä väliin. Joka tapauksessa Konstantinov ampui tuolta siniviivalta tulisesti ajassa 27.30 ja Neuvostoliitto johtaa 1-0. Onkohan siinä homuton ohjaamassa vai? Ehkä. Saattoi osua Homutovin mailaan. Kuunnellaan nyt, mikä on tuomareiden ratkaisu. Joka tapauksessa Oslinia ei voi syöttää tuosta maalista, sillä hädinä on maski edessä ja Homutoville tuo maali merkitään ja syöttäjä Konstantinov. Ja Bikov saa myöskin tuosta maalimerkinnän, eli pistemerkinnän. Tämä oli 23. tehopiste tälle triolle. Thomas Sandström oli pitävinä Homutovia, mutta ei saanut mailaa pelattua pois ja näin tämä pääsi ohjaamaan. Ne ovat usein vaarallisia tilanteita nuo juuri kun rangaistus on päättynyt, eli joukkue tulee täysilukuiseksi. Kyllä, siinä tapahtuu lievä herpaantuminen tai onnistuttiin ja siihen pitää saada katko yleensä auttaa, niin se nollaa sen tilanteen. Magilni. Ja antoi näytteen kyllä myöskin mailan käsittelytaidostaan. Siinä menetti sitten liikaa. On aina liikaa silloin, kun lähdetään jallittelemaan. Johan Strömball. Tuosta tulee pitkä. Magilnilta minä odottaisin enemmän tulosta. Hän on taitava pelaaja ja on etenkin nuorten MM-kisoissa ollut aivan ratkaisevia pelaajia, mutta nyt täällä ei ole tullut tehopörssiin paljon merkittäjä. Czernich ja Rundqvist vastakkain aloituksessa. Thomas Eriksson, Jonas Bergqvist. Myylep on nyt siellä maalin takana. Södergren. Hyvin Sirjaev tuli vastaan. Ja Bergqvistiltä hukka syöttö, mutta Czernich jatkoi niin tulisesti, että Kvartalnov ei ehtinyt saada mailaansa väliin. Ja tuo on korkea maila. Ja Rob Hearn vie aloituksen Neuvostoliiton puolustusalueelle, koska rikkeeseen syyllistynyt oli siitä joukkueesta. Keskellä siinä siis Tommy Sandlin ja siellä hänen oikealla puolellaan oli kakkoscoachi Bengt Uusto. Czernich lähettää Kvartalnoville kiekon, mutta tämä ennättää ennen kiekkoa siniviivan yli ja näin paitsio. Samanaikaisesti näiden jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailujen aikana luonnollisesti muukin urheilutoiminta täällä Ruotsissa jatkuu ja Ruotsi on muun muassa pelannut kaksi koripallomaaottelua. Tässä Tsekkoslovakiaa vastaan voitti toisen. Ja nämä koripallomaaottelut toivat vaan mieleen, että siellä Suomessahan on tänään pelattu myöskin koripallomaaottelu Viro-Suomi. Ja tämä ottelu oli vähän tuollaisella ikämiestasolla, tai sanotaanko kultaisen keskiään tasolla, sillä Pertti Laanti täyttää tänään 50 vuotta. Ja onnittelut sitten täältä Tukholmastakin Matti Väisäseltä ja minulta Pertille. Joo, Pepe, onnea. Onnea juhlapäivänä vaan. Makarov. Hänet kuitenkin pysäytetään ja sieltä nousee sitten Samuelson. Takana ei ollut kuitenkaan muita ruotsalaisia. Ja toista erää on jo hetken kuluttua pelattu kanssa 10 minuuttia ja Neuvostoliitto johtaa 1-0. Ja nyt tulee sitten Makarov-Krutov-pari.
Koslinin erinomainen torjunta. Ehtiikö Larionov? Samuelsson vastastaan Makarov, sitten Krutov. Löytää hyvin sieltä Kasatonovin, joka syöttää sinne maaliaukolle, jossa Makarov oli tolpan juuresta, mutta Tuomas Steen piti Makarovin niin tiukasti, että siinä tällä ei ollut maalintekopaikkaa. Tässä te näette, miten tuo syöttö annetaan sinne. Mutta hyvin Tuomas Steen oli siinä paikalla ja otti Makarovin sitten huomaansa. On ottelua käyty. Karlsson ruotsalaisilta aloituksessa. Ulf Dahlén vastassaan Ilja Pjatkin. Dahlén. Mainiosti Dahlén siinä huijasi Homutovin. Fjodorov odotti siihen vastaansa Peter Erikssonia. Petisov. Jassin. Ja kiekko jälleen Ruotsin pelaaja-aitiossa. Neljävuotias Peter Eriksson voisi ottaa ylivoimaisen tehtävän, jos alkaisi haastaa tosissaan riitaa Vyacheslav Fetisovin kanssa. Joo, ei siinä. Fetisoville kyllä tuli hymys suupieleen pelkästään, kun Eriksson yritti vähän tuijota. Ja mutta mainio syöttö. Eriksson ei kuitenkaan pystynyt sitten. Sen verran tasapaino siinä järkytettiin kuitenkin, että ei saanut kiekkoa kunnolla haltuunsa. Avaus oli erinomainen, joka vapautti hänet tuohon tilanteeseen. No, nyt tässä on vähän kontaktia jo, niin Petisov herää yleisökin. Keskeltä leikkaa Fjodorov, jättää taakse Magilnille. Kiekko on pelattavissa koko ajan, vaikka siellä jo Peter Roslin oli hetken pelistä pois. Sitten siellä on Jan Tatisek, siellä toinen linjamiehistä. Ihan tuntui niin kuin yhtäkkiä olisi siirrytty tuollaisesta hidastetusta elokuvasta, slow motionista, todelliseen ehkäpä nopeutettuunkin vauhtiin. Jälleen tulee rangaistus, se tulee kampituksesta. Joo, kyllä tämmöiset kontaktit kiristää peliä. Ja tämä rangaistus tulee neuvostoliittolaisille ajassa 32-26. Černi menee tuonne rangaistujen penkille. Vuoron perään Rob Hearn on tässä aina lähettänyt neuvostoliittolaisen ruotsalaisen jäähylle. Saa nähdä nyt sitten, kuka ruotsalaisista seuraavaksi sinne joutuu. Mutta katsotaan ensin tämä ylivoimapeli. Bergqvist oli siellä nyt toisena puolustajana. Tommy Samuelsson oli tuossa
ketjussa sitten Tommi Samuelsson ottaa paikkansa kuitenkin siniviivalla. Syöttää mainiosti Fredrik Olaussonille ja tämä läjäyttää tasoituksen. Kyynikov joutuu antautumaan. Rangaistusta ehti kulua ainoastaan 13 sekuntia, kun Tommi Samuelsson mainiosti siirsi puolustaja parilleen Fredrik Olaussonille ja tämän laukaus menee maaliin. Siinä oli Ruotsilta ovella aloituspikka, eli ne pani Jonas Bergqvistin pakin paikalle ja Tommi Samuelsson otti heidän laitahyökkääjän sito kiinni, jolloin voitettu aloituksen jälkeen Bergqvist sai erittäin hyvin kiekon sisään. Puolittainen torjunta, mutta sieltä se Mylnikovin suojuksesta menee verkkoon. Tämä Fredrik Olaussonin, niin kuin tietysti jo moneenkin kertaan tämän turnauksen aikana on todettu, on nuori mies, hänellä on ikää vasta 22 vuotta ja hän on Smolannissa sellaista pienestä kylästä kuin Lilla Nybru kotoisin ja pelaa nyt jo toisia MM-kisojaan leipätyökseen, hän pelaa Winnipeg Jetsissä ja monet pitävät häntä uutena Börje Salmingina, katsotaan nyt sitten, onhan siinä pelattavaa, kun Börje on ollut 16 kautta jo täyteen NHL:ssä pelannut yli 1000 NHL-matsia, että Olaussonilla on aikamoinen kivinen tie vielä edessään. On. Joka tapauksessa peliin tuli uutta henkeä ja numerot ovat 1-1. Larionov. Ja sieltä tulee Ilja Bjakin ja ampuu taivaisiin. Pyörivä kiekko. Tuosta tulee pitkä. Ja siinä Fredrik Olausson maalin tekijä. Ruotsillehan tämä ottelu on siinä mielessä tärkeä, ja miksei Neuvostoliitollekin, että kun tässä ratkeaa Euroopan mestaruus, niin jos Neuvostoliitto voittaa tai pelaa tasan, se on Euroopan mestari. Ruotsin pitäisi päästä vähintään tasapeliin saadakseen Euroopan mestaruuskilpailussa hopeaa, sillä Ruotsi ja Tsekkoslovakia ovat tällä hetkellä tasapisteessä 6-6. Ja keskinäinen otteluhan on 3-3, ja maalit ovat Tsekkoslovakian hyväksi plusmaalit tuossa Euroopan mestaruuskilpailussa. Suomi on tällä hetkellä Euroopan mestaruustaistossa 4. tilalla, mutta sillä on tasapisteet Saksan liittotasavallan ja Puolan kanssa. Puola on jo kaikki ottelunsa tuossa turnauksessa pelannut, mutta Suomi ja Länsi-Saksa ratkaisevat sitten nuo sijat 4 ja 5 Euroopan mestaruuskilpailussa huomisessa keskinäisessä ottelussaan, jonka te näette TV2 puolella suorana lähetyksenä alkaen kello 20.30. Yleisö purnaa, kun siinä taklattiin Ruotsin maalivahtia Peter Åslin. Säännöthän sanovat, että viimeksi kiekkoa koskenutta pelaajaa saa taklata, mutta kyllähän yleensä kenttäpelaajat maalivahdin koskemattomuutta kunnioittavat. Neuvostoliitto painaa nyt kuitenkin päälle Kamenskilla kiekko. Kamenski siellä kävi taklaamassa, katsotaan nyt. Ja nyt siellä annetaan sitten jo poikittaista mailaakin. Ja siitä Tuomas Eriksson hermostuu niin, että vetää oikean suoran oikein tyylipuhtaasti. Ja saa väkivaltaisuudesta 2 minuuttia. Siinä jäi huomaamatta kyllä tuo neuvostoliittolaisen rike ensin. Kävikö Sandström sitten rokottamassa Mylnikoppia? Hän hakee Fetisovi. Katsotaan nyt siinä kyllä Sandströmin turnaus. Loppui siihen paikkaan. Yllättävän kuumina käyvät tunteet tuolla jäällä juuri tällä hetkellä. Numerot ovat 1-1. Tuomas Eriksson saa sen rangaistuksensa ja siinä ei ole nokan koputtamista. Ainoa valituksen kohde on se, että Rob Hearn ei huomannut
tuota neuvostoliittolaispelaaja Rikettä siinä edellä. Ja nyt siellä Jan Tatitschek, joka on tässä toisena linjamiehenä tässä näin kuvassa. Tatitschek hän on tsekkoslovakialainen, selvittää Rob Hearnille, mitä tapahtui Neuvostoliiton maalilla. Ja saattaapa olla, että tästä tulee vielä toinenkin rangaistus. Joo, siinä on Sandström ja Fetisov, mutta ei Fetisov naureskeli, vaan Thomas Sandström haki siinä vähän. Ja Tihonov ja Dimitriev vaihtavat siellä mielipiteitään. Katsotaan nyt sitten. Fetisov. Joo. Näin siinä kävi, että nämä kaksi tappelukukkoa, Fetisov ja Sandström, saavat myöskin molemmat 2 minuuttisen. Fetisov sai sen väkivaltaisuudesta. Ja Sandströmin rangaistuksen syy on myöskin väkivaltaisuus. Näin Ruotsi joutuu pelaamaan nyt 3 Neuvostoliiton 4 vastaan. Ja tietäen ja tuntien neuvostoliittolaiset taidot, niin tästä on kyllä ilman muuta neuvostoliittolaisille etua. Nuorten kenttä sinne laitetaan. Mokilmi Fedorov. Ja Fetisovin ilme oli paljon puhuva siellä. Tässä te näette nyt, miten siellä otettiin Peter Osliin, taklaajana siis Kamenski. Sääntöjen mukaan, toistan sen vielä kerran, viimeksi kiekkoa pelannutta pelaajaa saa taklata, mutta kyllä maalivahtia yleensä on tästä kunnioitettu. Maalivahti on kiekoton silloin, kun se irtoaa lavasta, eli sen ei tarvitse mennä sen syötön perille. Eli ja joka tapauksessa ei yleensä, se on rauhoitettu tuolla kentällä. Ja yleisö elää tällä hetkellä nyt voimakkaasti Ruotsin joukkueen mukana. Ruotsin joukkueen, joka pelaa siis 1 kenttäpelaajan alivoimalla. Molemmat joukkueethan ovat vajaalukuiset. Ja sitten sieltä pääsee vastaiskuun Thomas Rundqvist. Konstantinov on siinä vastassa. Ja tuossa nähtiin juuri sitä pelimiehen otetta. Rundqvist väkisin pyrki sinne maaliaukolle. Kyllä. Magilni. Tommi Samuelsson häntä ahdistaa. Magilni pystyy yhdelläkin kädellä syöttämään Kuzaroville. Sitten Kasatonov, Kuzarov. Kuzarov ampuu eteen, heittäytyy Tommi Samuelsson. Ja tällä hetkellä tuntuu siltä, niin kuin Euroopan mestaruus olisi maailman tärkein asia. Joo, hyvin on ottelu saanut todella lisäelo. Larionov ja Makarov tulevat nyt jäälle. Sinne tulee myöskin Krutov. Neuvostoliitto ottaa siis 3 hyökkääjää. Ja Aleksei Kuzarov on ainoa puolustaja, joka tuonne jäälle jää. Ruotsi. Kyllä Steeni, hyvä aloittaja Ruotsi. Niin, ja hän onkin ainoa hyökkääjä pelaaja Ruotsin joukkueesta. Siinä ovat sitten Peter Andersson ja Anders Eldebrink puolustajina. Kasatonov. Kuzarov. Makarov. Krutov. Kuzarov. Kuzarov. Ja siellä oli hyvä ohjaus, mutta ruotsalaiset pystyvät pitämään irtokiekon hallinnassaan ja saavat sitten myöskin kiekon tuonne keskialueelle. 10 sekuntia enää rangaistuksia jäljellä. Tuomari ei vihellä taas mistään, eli kyllä hänellä on linja sekaisin tänä päivänä. Larionov vedettiin poikittaisella maalin. Ja näin molemmat joukkueet ovat täysilukuiset, kun Makarov nostaa komean yksilösuorituksen jälkeen kiekon maalin kattoon. Ajassa 36-49. Hieno suoritus Makarovin. Ihailkaapa sitä, kun se tässä tulee. Noin, hän odottaa kylmän rauhallisesti, kun Osliin menee jäihin ja nostaa ylös.
passing to number 10 Alexei Gusarov. Leader 6 on Kutsu. Gusarov saa tuohon syöttöpisteen. Tässä se Gusarovin syöttö tulee. Makarov harhauttaa ovelasti vartalon painoja siirtämällä siinä ruotsalaispuolustajan. Vetää sitten Oslinin jäihin ja nostaa niin, että kattoparru kilahtaa. Siinä lähti Ulausson kahville vähän. Piikko. Kamenski. Hän ei tällä kertaa pystynyt Tuomas Erikssonia harhauttamaan. Tuosta tulee paitsi. Ja tuo maalihan ei ollut ylivoimamaali, kun molemmat joukkueet olivat hetkeä aikaisemmin tulleet jo täysilukuisiksi, eli 6 sekuntia aikaisemmin. Ja Igor Larionov on saanut pienen kolhun ja sitä sitten jäillä hoidetaan siellä. Joo, hän sai poikittaista mailaa päähänsä tuolla maalin edessä, mutta ei tuomari reagoinut ollenkaan. Tää on hyvä tilanne, jos Petitov ja Sandström pääsi vähän parempaan kontaktiin, niin katsotaan, kumpi heistä nyt se kovempi on. Johan Strömball aloituksessa vastataan Neuvostoliiton Aleksander Černi. Yle. Hänet pysäytetään kuitenkin reunukseen. Konstantino. Vartalno. Hyvin otti Johan Strömball taitavasti luistimalla kiekon haltuunsa, mutta syöttöä eivät sitten muut ruotsalaiset saa. 2 minuuttia 10 sekuntia on vielä toista erää pelaamatta. Hyvä katto Vartalnokilla ja näin on Černi sitten vauhdissa. Peter Eriksson kuitenkin jälleen saa kiekon toiseen päähän. Jassin. Ja sitten Bo Berglund, hänellä kuitenkin vastataan 2 neuvostoliittolaista ja takaa tuli sitten vielä nopea Sergei Jassy. Kiekon kuljettaja vihellettiin kaitsia. Ehkä Katinen käsitti, ettei ollut kunnolla hallussa toi kiekko. Ei se tässä kyllä ollutkaan hallussa. Se irtosi siinä vähän. Jassi sai kopautettua mailallaan sen verran, että ja jälleen tulee rangaistus, se tulee neuvostoliittolaispelaajalle poikittaisesta mailasta. Ja Sergei Fjodorov saa jo 3. merkinnän rangaistujen kirjaan. Joo, se on aika harvinaista neuvostoliittolaispelaajalta 3 jäähyä. 38-38 on kellomerkintä tämän rangaistuksen tullessa ja Fjodorov on saanut jo 5 2 minuutin rangaistusta näissä maailmanmestaruuskilpailuissa. Jos hän on sitä kisakiekkoa hakemassa, minkä hän Alaskassa pani housuihinsa ja sillä hän ratkes, mutta 2 kiekkoa jäällä finaalissa ja Ruotsi teki maalin ja se ei hyväksy. Kiekko tuli Fjodorovin housun kaulukset. Sinä olit siellä paikan päällä. Oliko tuo tahaton teko vai oliko siinä niin, että hän todella aikoi viedä matkamuistona tuon pelikiekon? Näin, me käsitettiin, että se oli matkamuistossa tarkoitus. Siinä ei ollut enää kuin 1,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä ja hän tuli niin kuin jäähyltä kentälle, mutta joku taklasi hänet nurin. Ja sieltä se kiekko löytyy. Nyt Bo Berglund, Kenttä Nilsson on siinä maalinaukolla. Ruotsalaiset pelaavat nyt siis ylivoimalla. Ja hyvin he saivat heti kuvionsa kuntoon. Berglund jättää taakse puolustajalla. Anders Eldebrinko, tulinen ampuja, ampuu kuitenkin elävään lihasseinään. Ja näin neuvostoliittolaiset pystyvät tilanteen purkamaan. Nyt siellä on jo Ruotsilla erikoiskenttä. Siellä on Ulausson pantu
Peter Anderssonin. Ja täältä löytyy Håkan Södergren, sieltä reunasta Bo Berglund, hänellä kuitenkin Kusarov vastassaan Tuumasteen apuun. Ai ai, siinä oli pahasti Rob Hearn tiellä ja näin Neuvostoliitolla mahdollisuus iskeä 3-2 vastaan. Fetisov tuo ylös, siitä ovat mukana sekä Krutov että Larionov. Ja kaunis maali! Helde Brink. Moneen kertaan tässä on puhuttu tuosta Anders Heldebrinkin räjähtävästä laukauksesta ja teot puhuvat puolestaan. Hyvä erän loppu, 10 sekuntia aikaa, todella hyvän aikaa tehty maali. Ehkä Petitovin maila on vähän maskina Ylmikoville, mutta tuota hieno veto kai. Ja nämä maalivahdin kyliin kyllä. Kyllä tuossa Mylnikov myöhästyy, kyllä se tulee tuonne hanskakäden puolelle, mutta veto on niin raju. On se että... kova veto, mutta silti kyllä tuommoiset pitää ottaa. Näin kuitenkin. Kun kaksi erää on pelattu, tämä toinen erä, jossa on tähän mennessä tehty ottelun kaikki maalit, päättyy 2-2. Ja näin kolmannessa erässä on varmasti sitten jo tunnelma parhaimmillaan, kun paremmuutta lähdetään todella hakemaan. Joo, hyvä tilanne. Peliä ja yleisöä ajatellaan. Larionov voittaa aloituksen omilleen. Samuelsson. Krutov häntä karvaa siinä erittäin väkevästi, mutta Samuelsson pystyy avaamaan vai pystyykö? Petisov, Olkan Söderseen hänen uhkanaan ja sitten nousee Larionov. Eldebrink pelaa Larionovin sinne kulmaukseen, apuun tulee Makarov. Täältä löytyy Krutov ja sitten Oslin. Petisov ja häneltä lipsahtaa kiekko keskialueelle. Viimeinen erä, Konstantino. Reilut 1,5 minuuttia jo pelattu ja Neuvostoliitto on hienokseltaan hallinnut tätä erän alkua, mutta sitten tulee Kent Nilsson, Bo Berglund, sinne kiirehtää Bykov ja Tuomas Steen. Berglund, Tuomas Steen ja Mylnikov. Jos oikein muistan, niin viimeksi Ruotsi on voittanut Neuvostoliiton 87 Calgaryn Saddledomeissa tuossa Olympia hallissa. Silloin siellä kuitenkin pelattiin Kanadakappia ja Ruotsin voittonumerot olivat 5-3. Magilni nousee vauhdilla ylös. Jashin. Fjodorov siinä apuna. Fjodorov saikin hetkeksi kiekon, mutta sitten Karlsson antaa sen omiensa kautta Thomas Sandströmille. Karlsson uudelleen, Ulf Dahlén hänet
kuitenkin harhautetaan. Ilja Bjarki. Ja selvä mailakamppi, mutta ei mitään. Ja näin Tuomas Sandström nousee. Ja sitten tulevat neuvostoliittolaiset 2-2 vastaan, mutta hyvin Peter Andersson pelaa tuon tilanteen. Kusarov vastaan Karlsson. Karlsson yritti sinne saada jo pelikatkoa niin, että ruotsalaiset saisivat vaihdon ja aloituksenkin sitten tuonne Neuvostoliiton päätyyn. Siellä Karlsson on, mutta hän on siellä yksin, sillä ruotsalaiset vaihtavat nyt. Ja kiekko on jälleen neuvostoliittolaisilla. Magilni siellä liirailee. Ja näin on jo reilut 3 minuuttia erää pelattu. Eikä juuri katkoja ole ollut. Eikä ollut tuossakaan. Eldebrink hän menettää. Cerny. Osliin. Hyvä torjuntaus. Mutta neuvostoliittolaiset painavat. Petisov. Osliin pelaa unelmaottelua. Kyllä. Huolimatta siitä, että 2 maalia on hänen selkänsä taakse mennyt, niin tuokin oli oikein tuollainen haamupelastus. Siellä Kvartalo koputtelee maalin kulmalla, mutta se siis oli niin hyvä paikka, että kyllä tuosta pitää apua. Vastaavasti edellisen erän lopussa Mylnikov tuli yllätetyksi, vaikka Eldebrink ampui huomattavasti kauempaa. Cerny ja Johan Strömwall vastakkain aloituksessa. Niin kuin tässäkin ottelussa olette jo ehtineet nähdä, niin ruotsalaiset ovat erittäin taitavia aloittajia. He ovat voittaneet 54,59% kaikista aloituksista. Heidän edelleen ajaa ainoastaan USA:n joukkue. Neuvostoliitto on voittanut aloituksistaan ainoastaan 44,90 ja huonommin aloitukset ovat jääneet omille ainoastaan Puolan joukkueella. Koko ajan on kuitenkin muistettava, että tärkeimmät pelit ovat vielä pelaamatta. Tuomas, sehän on todella huippuluokan aloittaja. Hän ottaa Ruotsilta nämä tärkeimmät, samoin Runkki. Eli kyllä heillä on kovat sentterit erikoistilanteet. Kluben halli on jälleen täys. Kasatonov ja Konstantinov ovat nyt tuon Neuvostoliiton ykkösketjun puolustajaparina. Siinä oli tulla Hassi akselilla Ruutov Larionov, mutta pakki pääsi sieltä väliin. Ja nyt ruotsalaiset tulevat 4-3 vastaan. Bergqvist joutuu kuitenkin kulmaan. Sitten löytää Rönnqvistit, mutta siinä on sitten jo pitkän huiskea Konstantinovkin. Kasatonov. Hyvä katko Kruutofilta, mutta hänkin menettää sitten jatkossa. Ja sitten siellä koukkaa Tommi Samuelsson Makaroffin jäihin ja saa 2 minuutin rangaistuksen. Ja näinköhän Makarov hölmöili siinä sitten rangaistuksen itselleen. Kyllä, Hoka Töderkren, käviköhän hän vähän napauttamassa sitä, kun hän yksi siellä. Katsotaan, kun tuli siihen, mistä se Makarov kuumenee. Tommi Samuelsson sinne jo kiltisti menee tuonne rangaistujen penkille. Ja nyt siellä on sitten Neuvostoliiton joukkueen rangaistujen penkki. Ovi auki. Tässä te näette tuon Samuelssonin koukkauksen. Se on ihan selvä tapaus. Ja Makarov sitten hermoili sen verran, että hölmöili itselleen myöskin rangaistuksen. Väkivaltaisuudesta tulee tuo Makarovin rangaistus.
Ja näin pelataan sitten 4-4 vastaan. Huolimaton syöttö, jonka jälleen siellä hyvin Kusarov katkaisi, ei kuitenkaan, eipä Jaakkin se oli, ei kuitenkaan päässyt siitä avaamaan sitten maalintekopaikkaa. Kyllähän tilanne on mitalisarjaa ajatellen aika kutkutteleva. Nämä neljä joukkuetta, Neuvostoliitto, Ruotsi, Kanada ja Tšekkoslovakia, ovat kyllä osoittaneet niin tasaisia otteita täältä, että vaikea on tässä vaiheessa lähteä maailmanmestaria veikkaamaan. Hyvä avaus Peter Anderssonille, mutta jälleen puolustaja siellä hyökkäyksen kärkimiehenä. Näin siitä ei tullutkaan sitten mitään ja Neuvostoliitto iskee takaisin. Pamuto. Diikko. Kuzarov. Jaakkin. Osli. Osli pelaa todella hyvin. Kyllä Sandlin on onnistunut maalivahtivalinnoissaan koko läpi koko kisoja. Hyvältä valmentajalta taaditaan tuollaista psykologista silmää ja sitä Tommi Sandlinilla tuntuu olevan. Karlsson olivat vastakkain tuossa aloituksessa. Thomas Sandström nousee oikeassa laidassa ja Matt Kihlström vasemmassa laidassa, kun Karlsson vie kiekkoa ylös, menettää sen Fetisoville. Syrjaajev. Ja nyt nopea pystysyöttö, ja sieltä tulee nopealla vauhdilla neuvostoliittolaishyökkäys. Magilni ei kuitenkaan päässyt itse ampumaan, antoi hyvän syötön Syrjaajeville, joka nousee ylös, ja näin Neuvostoliitto on siirtynyt jälleen johtoon. Todella hyvä suoritus nyt Magilni. Varmasti näemme tuon jälleen uudelleen. Tässä se tulee. Syrjaajev tulee hyvin tilanteeseen ja Mogilni näkee hänet takaan. Sen paremmalta paikalta ei enää pääse. Ruotsalaispuolustaja siinä meni Magilnin vipuun. Hänen olisi pitänyt pystyä voimakkaammin ottamaan Magilni niin, että tämä olisi joutunut irti kiekosta eikä enää olisi pystynyt syöttämään, mutta Magilni taitavuudellaan harhautti ruotsalaisen ja näin. Neuvostoliitto johtaa, joukkueet jatkavat edelleen kumpikin vajaalla, sillä vaikka ne olivat vajaita, niin olivat tasalukuisia ja näin ruotsalaiset eivät saa viidettä miestä tuonne jäälle. Mutta nyt joukkueet ovat sitten jo täysilukuisetkin ja Ruotsi on jälleen taka-ajajana. Strömvallin avaus löytää Öhlingi, joka jättää nopeasti Erikssonille. Tämä yritti tavoittaa uudelleen Öhlingiä, ei siinä kuitenkaan onnistunut. Makarov, Larionov. Samuelsson pysäyttää Larionovin. Ja Olausson vie kiekon. Ja nyt Ruotsilla mahdollisuus 3-3 vastaan. Ylös nousee Johan Strömvall. Hänet kuitenkin kevyesti Ilja Viakin pysäyttää. Ja nyt Samuelsson ottaa Larienovin niin kuin pitääkin ja Olausson vie kiekon. Södergren vastassa on Makarov. Taas on tullut lisää tempoa tähän peliin, se on hyvä vaan. Nähdään parempia suorituksia.
Södergren siinä nopeasti pääsi rannanlaukauksensa ampumaan, mutta tällä kertaa Mylnikov on tarkkana. Katsokaapa, sieltä hän irtaantuu ja siinä lähtee nopea terävä laukaus, joka oli myöskin hyvin suunnattu, mutta tällä kertaa Sergei Mylnikov oli valppaan. Tuo rannanlaukaus on monta kertaa paljon yllättävämpi kuin kova lyöntilaukaus ja ehdottomasti se on tarkempi. Ja nyt tulevat neuvostoliittolaiset kahdella yhtä vastaan, sillä tuonne maaliaukolle leikkasi Makarov, mutta Chilström onnistui viemään hyökkäyksen tuonne kulmauksen. Larionov edelleen kuitenkin maalin edustalla, kun Rundqvistaa kiekon, syöttää sen Jonas Bergqvistille. Håkan Södergren ja Rundqvist nousevat takaa. Bergqvist kieputtelee kiekon kanssa, sieltä nousee hyvin Eriksson, joutuu pieneen kulmaan ja vetää sivuraudukseen. Hyvä katko Biikkofilta. Biikkof siellä ohjaamassa, mutta ohjaa vähän ohi. Kent Olson, Nilsson ei päässyt kuitenkaan läpi ja sieltä tulee Kamenski. Ampuu päin Matt Chilströmiin. Biikkof Homutopon maaliaukolla. Häntä otetaan siellä kuitenkin varsin kovakouraisesti. Sitten jälleen Sirjaev ja ampuu terävästi ja tälläkin kertaa Peter Oslinilla oli vaikeuksia. Nyt tuossa se oli paha laukaus, se tuli aivan jäitä myöten, mutta Oslin pelasi taitavasti. Katsokaapa. Nopea haltuunotto Sirjaevilta ja suora veto, niin hyvä suoritus. Peter Oslin, joka on pelannut erinomaisen pelin huolimatta siitä, että hänen taakseen on jo 3 maalia tehty. Uhtaleen. Eldebrink. Eldebrink pelaa nyt Peter Anderssonin kanssa, kun Tommi Albelin saa huilata. Sieltä nousee jälleen Dalleen. Ruotsi pelaa tällä neljännellä ketjullaan nyt, jossa keskimiehenä on siis Johan Strömwall, mutta nyt siellä on jälleen jo vaihto kesken. Ja jälleen joutuu siinä Osliin panemaan parastaan, mutta onnistuu. Magilni. Ja nyt Peter Andersson yrittää saada katkoa aikaiseksi. Ei kuitenkaan onnistu, koska nykysääntöjen mukaanhan tuomarit odottavat varsin pitkään näitä reunuskahinoita, antavat pelin siellä jatkua Magilni. Ja jälleen hän harhauttaa tällä kertaa Karlssonin. Ja siinä ei ollut sitten omia jatkajia. Joka tapauksessa Alexander Magilni on värtynyt aika hyvään vetoon tässä kolmannessa erässä. Hän pelaa sitä peliä, mitä taidot edellyttää, eli hän on loistava kiekkoilija, kun vaan ottaa kaikki taitonsa esiin. Konstantinov ja pelaa itselleen siinä maalintekopaikan, mutta Peter Oslin on taidokkaampi. Ja näin siellä syntyy sitten pelikatko. Taitavasti Konstantinov pelasi itselleen tuon maalintekopaikan, mutta Peter Oslin oli taitavampi. Tässä te näette tuon tilanteen. Täällä ruotsalaisvalmentaja Kurt Lindström kertoi, että hän joskus aina joukkueelleen piirsi
jääkiekkomaalin ja sitten siihen maalivahdin. Ja sen jälkeen hän näytti tuota kuvaa pelaajille ja kysyi, että mitä te näette. Ja yli 80% pelaajista näki maalivahdin, mutta sitten alta 20% rupesi sanomaan, että tuolla yläkulmassa näyttäisi olevan kiekonmentävä aukko ja maalivahdilla on vähän tuossa suojukset erillään, että tosta voisi kiekko mennä. Ja juuri sitten tämä vajaa 20% on näitä maalin tekijöitä. Saattaa hyvinkin pitää paikka. Lundqvist. Kruutto. Minuuttia 50 sekuntia on otteluaikaa jäljellä. Neuvostoliitto johtaa maalilla. Leppoisissa merkeissähän tätä peliä on pelattu, mutta aina välillä tässä kierrokset ovat nousseet mukavasti niin, että tunnelma on täällä kihahtanut välillä aivan tuonne Klubenin kupoliin. Kyllä. Pikku lämpöä siellä on otettu, niin se aina herättää yleisö. Kent Nilsson. Boomerilun leikkaa maalille. Hänelle ei kuitenkaan syöttöä saatu, mutta nyt saadaan. Berilun, hän saa kimppuunsa siinä Fetisovin, joka antaa poikittaista mailaa niin, että luut kolisevat. Näin Peter Roslin on jo vaihtoaitiossa ja Ruotsilla on 6 kenttäpelaajaa jäällä. Neuvostoliitolle on tulossa rangaistus, mutta nyt Ruotsi saa pelata 6-5 vastaan niin kauan kuin pystyy pitämään kiekkoa hallussaan. Ja jos tässä olisi sitten syntynyt maali, jos Ruotsi olisi pystynyt maalintekoon, niin silloin tuota rangaistusta ei olisi annettu, mutta nyt se annetaan ajassa 53-15. Jatseslav Fetisov 2 minuuttia, syy poikittainen maila. Sen puhtaampaa poikittaista mailaa ei ole, sitä on, se on sääntö esittely. Aivan tyhmä rangaistus, tyhmä virhe Fetisov. Number 2 EUSSR Petitov Klubinen, Cavalry 4 Russia King, Tank 1315. Katsotaan nyt, ketä Ruotsi laittaa jäälle. Siis paras Ruotsimus tulee, eli Kent Nilsson, Steen, Berglund ja sitten viivalle tulee Eldebrink ja Uulon. Ja siinä ilmeisesti laukaisupaikkaa sitten pelataan Anders Eldebrinkille, jos tuo ylivoimakuvio kuntoon saadaan. Biikkov. Hyvin karvaa neuvostoliitto. Niin, Biikkov siinä alimpana miehenä. Homutov on toisena hyökkäjänä ja sitten siellä ovat Kasatonov ja Konstantinov. Tästäkö nyt tulee kuvio kuntoon? Katsotaan. Kyllä, Tuomas Steen. Ja näin Ruotsi saa nyt sitten ylivoimansa kuntoon ja pakottaa Neuvostoliiton tuohon puolustusneliöön. Mielestäni tämä Neuvostoliiton puolustusneliö on kyllä kaikista liikkuvin täällä. Aktiivisin on ilman muuta. Ja näin Ruotsi vaihtoikin sitten nopeasti. Siinä on nyt minuutti jo kulunut tuota Fetisovin rangaistusta. Peter Andersson, Rönnqvist. Ja Ruotsi ei saa kuviotaan kuntoon. Ilja Bjakin ahdistaa siellä kovasti. Dahlén ja nyt löytyy Peter Andersson. Ampui päin. Fjodoroffia. Peter Andersson. No nyt tuosta olisi mahdollisuus hiukan onnenkin avustuksella saada tuo kuvio kuntoon, näin se on kunnossa. Ja viivalla ovat siis Samuelsson ja Peter Andersson Rönnqvist, ja siinä sitten Samuelsson toheloi. Syöttö oli kyllä erittäin kova, eli se oli vaikea otettavakin. Leikkaako Samuelsson riittävän nopeasti, ei leikkaa sillä. Mylnikov teki aivan oikean ratkaisun, tuli siellä hyvin vastaan.
Ja nyt on Neuvostoliiton joukkuekin täysi lukuinen, eli Ruotsi ei oikeastaan päässyt siinä kunnolla hätyttelemään Milnikovin maalia laisinkaan. Ei. Ja tuosta tuli pitkä. Siinä oli Ruotsin sauma. Peliaikaahan tässä vielä on jäljellä 4 minuuttia 36 sekuntia ja eroa ainoastaan yksi maali, eli vielä voi tapahtua mitä vain. Siinä Bergqvist, jos olisi saanut tuon heti haltuunsa, niin hänellä olisi ollut paikka yrittää siitä tasoitusta, mutta ei kun ei. Tästä tulee hyvä pelaaja, tästä Neuvostoliiton puolustajasta numero 14, Siri Jaajevista, joka on tuossa Fetisovin parina. On erittäin liikkuva ja hyvät kädet. Tämä vaan, niin anteeksi. Niin, todella pehmyt tekniikka, koska hän nousee hyvin tuonne hyökkäyspäässä nimenomaan tuonne B-pisteiden väliin ja saa syötöt hyvin haltuun ja pystyy nopeisiin rannanlaukauksiin myöhemmin. Ja Fetisov pystyy häntä koulimaan tuossa, kun he pakkiparina pelaavat. Tosin tämä Siri Jaajevhan on Kiovan Sokolin miehiä, että saa sitten nähdä, koska hänet siirretään Moskovaan CSKAhan niin, että koulutus todella alkaa. Minuuttia 50 sekuntia on vielä erää jäljellä. Makarov, Öling vie hänet kuitenkin reunukselle, Eldebrink. Ja Ruotsilla on nyt jäällä tuo neljäs ketjunsa ja siinä oli kahden viivan syöttö. Siellä on Ruotsilla nyt tuo nuori numero 12, Johan Strömball. Sinä kun olet tuollainen kykyjenettiä täällä Euroopassa, niin minkälaisen arvion sinä hänestä antaisit? No ei ainakaan Ermiston varaa semmoisen turnauksen perusteella. Hän on jo vanhempi, hän on 7-vuotias, eli ei kannata. Strömballhan on vasta maajoukkueeseen päässyt tällä kaudella. Hänellä ei ole vielä 30 maaottelua, kun siinä sitten Makarov oli jälleen tulla tuohon maalintekopaikkaan. Tällä kertaa hän ei kuitenkaan aivan onnistunut. Kasatonovkin siinä sitten viivalla epäonnistuu ja näin ruotsalaiset pääsevät pelkällä säikähdyksellä. Siinä oli Neuvostoliiton neljäs maali varsin lähellä. Siinä nähdään, miten Makarov jälleen taitavasti harhauttelee siinä ruotsalaispuolustuksen tolaltaan, mutta ajautuu sitten kuitenkin ohi maalin. Tällä kertaa Tuomas Teen hävisi aloituksen. Ja tästä saattaa tulla Neuvostoliitolle nytten 2-1 vastaan hyökkäys. Kamenski tiukasti hänet puristaa kuitenkin kiinni, Tommy Samuelsson. Sitten siinä on Kamenski uudelleen, Homutov olisi tuolla maaliaukolla. Kamenskilta otetaan kuitenkin kiekko pois. Viikko.
Samu Olsson pani vähän filmiäkin ja sitten siinä oli Homutovilla paikka. Hyvin Pyykkov rakensi sinne Kamenski. Tällä kertaa ei olekaan sitten tuon syötön vastaanottajaa. Bo Berglund täydessä vauhdissa. Ja Olsson tulee siihen mukaan. Håkan Södergren leikkasi toiselta puolelta. Ja sinne rakennetaan sitten jo jälleen kasaa, kun kiekko on kuitenkin muilla maisemilla. Ja erää pelaamatta ja koko ottelua reilut 1,5 minuuttia. Huomennahan Suomi pelaa sitten Länsi-Saksaa vastaan ja tuossa ottelussa ratkaistaan, kumpi tämän runkosarjan jälkeen sitten on 5. tilalla. USA pelaa Puolaa vastaan, Suomella ja USAlla on mahdollisuus nousta 5 pisteeseen ja samalla ratkaistaan sitten Suomen ja Länsi-Saksan välisessä ottelussa, kumpi Euroopan mestaruuskilpailussa sijoittuu 4. Ja tuo lähetys teillä on nähtävissä TV2 puolella suorana lähetyksenä alkaen kello 20.30. Jos tämä ottelu päättyy nyt näin niin kuin se tällä hetkellä on, eli Neuvostoliiton voitto on 3-2, kun peliaikaa on jäljellä enää 50 minuuttia, voittaa Neuvostoliitto Euroopan mestaruuden. Ruotsi hakee aika lisää. Ja Ruotsi ottaa siellä aika lisään. Tsekkoslovakia ottaa Euroopan mestaruushopeaa ja Ruotsi jää Euroopan mestaruus pronssille. Mutta täällä runkosarjassa Ruotsi sijoittuu 2. ja näin torstaina Ruotsi johtaa, kohtaa sitten ensimmäisessä mitalisarjan pelissä Kanadan ja Neuvostoliitto Tsekkoslovakian. Myöskin nuo ottelut ovat sitten molemmat nähtävissä. Neuvostoliitto vastaan Tsekkoslovakia TV2 ja Ruotsi vastaan Kanada TV1. Se on hyvä. Fisken Olsson antaa kuvion tuohon viimeiseen tilanteeseen. Sandlin katselee vaan siellä kentän muita tapahtumia. Saattaa käydä tässä vielä niin, että Ruotsi ottaa 6 kenttäpelaajaa tuonne jäälle. Kyllä. Tekeekö sen heti nyt? Kyllä tekee. Peter Roslin tulee sieltä ylös. Hän pelasi hyvän pelin. Kyllä. Yleisö palkitsee hänet suosion osoituksin. Mutta nyt Thomas Rundqvist on siellä. Siellä on Thomas Sandström, siellä on Thomas Steen, joka varmaankin menee aloitukseen. Sitten siellä on Peter Eriksson, Anders Eldebrink ja sitten siellä on Kent Nilsson. Ja Eldebrink. Ja korkeata mailaakin siinä jo oli. Joka tapauksessa Ruotsi pelasi itselleen vielä tasoituspaikan tuossa. Ja vielähän tässä on aikaa. Kiekko on ruotsalaisilla. Eldebrinkillä paikka. Siellä ohjaajia, mutta nyt pystyykö Makarov ampumaan kiekon tyhjään maaliin. Antaa sen sinne puolustajille noin. Ruotsin maali on siis tyhjä. Peliaikaa jäljellä 14 sekuntia. Neuvostoliitto johtaa vielä 1 maalilla. Ja vielä tulee 1 aloitus. 7 sekuntia peliaikaa pelaamatta. Kasatanov väittää, että meni ruotsalaispelaajan mailasta yli. Tuomari on toista mieltä, eli aloitus on Ruotsin päädyssä. Siinä oli kyllä hyvä paikka tuossa. Peter Eriksson siinä on. Mylnikoffin maalin edustalla, mutta ei onnistu saamaan kiekkoa maaliin. Ja jälleen Thomas Steen on siellä jo valmiina aloitukseen. Ja nyt vuorostaan sitten Neuvostoliitto ottaa time out. Kyllä. Koska se oli Kasatonovilta kiperä temppu, jos se meni suoraan hänen mailastaan tuo kiekko yli. Ottaa tämmöisessä viimeisen 10 sekunnin aikana aloitus omaan päähän, mutta
he kyllä protestoivat voimakkaasti, että se olisi ottanut ruotsalaispelaajan mailaan. Ja, vi tar sen en publikklipp också, där vi är 13 850. Puoli minuuttiahan tuon aikalisän kesto on, ja kummallakin joukkueella on mahdollisuus ottaa yksi aikalisä. Kyllä siellä on koko ykköstroista nyt, siellä on pakkipari Kasahtanov, Petisov ja Larionovin ketki. Neuvostoliitto pitää Euroopan mestaruutta tärkeänä tässä vaiheessa, ja tokihan se sitä onkin. Tärkeä aloitus nyt. Ruotsi vaihto Peter Erikssonin pois ja Håkan Södergrenin tilalle. Neljä sekuntia aikaa. Ja enää ei tule maalia. Neuvostoliitto voittaa tämän ottelun. Se voittaa myöskin Euroopan mestaruuden. Voitto tässä ottelussa tuli maalein 3-2. Ja näin runkosarjan ykköseksi tulee Neuvostoliitto, kakkoseksi Ruotsi, kolmanneksi Kanada, neljänneksi Tšekkoslovakia. Me päätämme tämän lähetyksemme tästä ottelusta tähän. Samoin minä päätän maailmanmestaruuskilpailun. Tuo ensimmäinen 20 minuuttinen oli.